Savonlinnalainen ylikomissaario Jarmo Puustinen väittelee Tampereen yliopistossa tohtoriksi perjantaina. Hänen väitöskirjansa aiheena on poliisin imago, eroavatko poliisin ja median näkemykset poliisin imagosta. Jarmo Puustinen, väitöskirjassa on muun muassa puhuttu aika paljon arvoista. Minkälainen merkitys niillä on poliisin työskentelylle ja imagolle? Kyllä arvoilla on mille tahansa organisaatiolle niin ensiarvoisen tärkeät merkitykset ja erityisesti tietysti poliisille. Ja tässä väitöskirjassakin niin tuli esille se, että miten poliisin arvot niin näkyy ja jokapäiväisessä elämässä ja niiden tulee näkyä ja sitä kautta se jokaisen identiteetti sitten sieltä organisaatiosta niin muodostaa sitä niin sanottua sisäistä imagoa ja sieltä sitten niin myöhemmin näkyy ulkoisena imagona niin kaikille kansalaisille ja koko yhteiskunnalle. Kuinka sitten poliisin luottamus, minkälaista tietoa väitöskirjatutkimus antoi poliisin luottamuksesta? Poliisin imagon keskeinen asia on luottamus. Ja tässä oli hyvin mielenkiintoista todeta se, että miten poliisihenkilöstön ja toimittajien mielikuvat, niin ne oli hyvin samanlaiset poliisin luottamuksesta ja ammattitaidosta ja vielä ystävällisyydestä, että poliisi nähtiin myös ystävällisenä toimijana. Eli sekä poliisihenkilöstö että toimittajat pitävät suomalaista poliisia tämän väitöskirjatutkimuksen mukaan niin hyvin luotettavana. Hyvin luotettavana ja myös, jos verrataan muihin tutkimuksiin, niin poliisi on hyvin luotettava näissä. Mittauksessa. Hyvä, kiitoksia oikein paljon.